Pihamuutoksessa selkeytetään vanhan talon villintynyt piha. Asiakkaan haaveissa nousivat esille sisääntulon kuntoon saattaminen, vaalean luonnonkiven käyttäminen pihassa, joka soveltuisi vanhan talon henkeen. Myös nurmikkoa, kasveja ja hyötypuutarhaa toivottiin. Tältä pohjalta pihasuunnittelija lähti pihaa suunnittelemaan. Suunnitelmassa piha päätettiin ottaa haltuun komealla liuskekivimuurilla, jolloin muodostuu selkeä ylä- ja alatasanne. Muurin ja liuskekivitasanteen väliin muodostuu istutusalue kasveille. Muutoksessa isossa roolissa on kotimainen vaalea liuskekivi, ikikivi, jota käytetään läpi pihan, sisääntulon näyttävissä kiviportaissa, oleskelutasanteen laatoituksessa, kivimuurissa ja koristekiveyksessä. Näin päästiin käsiksi muutostöihin. Pohjatyöt aloitettiin poistamalla pintamaat, asentamalla suodatinkangas ja lisäämällä tarvittavat maa-ainekset. Kivet toimitetaan kohteeseen toivottuna ajankohtana. Toimitusaika on muutamasta päivästä viikkoon. Tukimuurikivemme sopii ladottaviin muureihin ja istutusaltaisiin. Tuotevalikoimastamme löytyy myös muurattavia tuotteita muureihin ja aitoihin. Kylmäladottava tukimuuri vaatii hyvät pohjatyöt kohteen mukaisesti. Muuri ladotaan erikokoisista käsin asennettavista paloista ja kiilataan tiiviiksi pienemmillä kiilakiven palasilla. Kivien ladonta tehdään sisäänpäin kaltevaksi. Muurin noustessa huolehditaan taustatäytöstä. Kivet ladotaan niin, että yläpinta tulee vaateriin. Porraskivet ovat massiivisia luonnonlohkareita, niitä löytyy eri levyisinä. Porraskivillä saat ryhtiä ja näyttävyyttä sisääntuloon. Porraskivien asentaminen vaatii huolelliset pohjatyöt ja tarvittavan maa-aineksen asentamiseen. Asentaminen aloitetaan pohjakivestä, jonka jälkeen levitetään asennushiekka seuraavaksi tulevan portaan alle. Porraskivet asennetaan halutun etenemän mukaisesti niin, että seuraava porras tulee etureunastaan edellisen portaan takareunan päälle. Yleisesti massiiviset portaat asennetaan konevoimaa apuna käyttäen. Pienemmät porraslaatat voidaan asentaa lihasvoimaa käyttäen. Koristerouhe sopii katteeksi istutusalueisiin, sokkelingierustoille, kulkuväylille ja koristeeksi ruukkuistutuksiin. Pihalaatat ovat vapaamuotoisia, eri kokoisia kappaleita, jotka sopivat käytettäväksi pihalaatoituksissa, terasseissa, poluissa ja käytävissä. Pihalaatoituksen pohjat valmistellaan kohteen mukaisesti. Poistetaan pintamaat, asennetaan suodatinkangas, levitetään asennushiekka tai 0–8 mm kivituhka karkeasti pohjalle.
Kivet asennetaan asennushiekkaan tai kivituhkaan, sommitellen palasia paikoilleen mahdollisimman tasaisella saumalla ja nuijitaan kuminuijalla paikoilleen. Tarkista myös, että kivet ovat vaaterissa. Lopuksi kivien välisiin saumoihin levitetään 0–4 mm kivituhka ja tiivistetään vedellä. Tämä toistetaan 2–3 kertaan, jotta sauma tiivistyy ja täyttyy. Tässä pihamuutoskohteessa syntyi viihtyisä kokonaisuus. Kasvillisuus ja kukat viimeistelevät kauniin kivipihan. Kivimuurilla selkeytettiin pihan toimintoja. Muuri on viimeistelty kansikivillä. Ikikivi toimii halutessasi rakennusprojektisi punaisena lankana julkisivuissa, sisustuksessa ja pihassa. Hinnastomme tuotevalikoima löytyy suoraan varastosta, josta toimitukset ovat nopeita ja täsmällisiä. Räätälöimme tuotteita myös mittatilaustyönä asiakkaan tarpeisiin. Kiven käyttö rakentamisessa tai piharakenteissa nostaa kiinteistön arvoa. Vain mielikuvitus on rajana kivirakentamisessa.